nyt meillä on tilanne, jossa ihan oikeasti ihmisten pitää valveutua ja ruveta omia etujaan ajamaan. Mm. Tämä terveydenhuollon alasajosysteemi, sehän tiedettiin, että terveydenhuollon muutoksesta, joka nyt on toteutettu siis, niin siitä tiedettiin 2015, että siitä tulee miljardin lisäkulu. Valtiovarainministeriön laskelma kuntakohtaisista vaikutuksista veroprosenttiin, kun tehdään tämä sote-uudistus, niin siellä on toi poliittisesti sovittu, että maksimi lisäkustannus on 200 euroa per asukas. Jos se kerrotaan 5 miljoonalla asukkaalla, päädytään summaan miljardi lisäkuluja tästä sote-uudistuksesta tuo Suomen laajuisesti. Ja tämä on siis vuoden 2015 kustannustasossa valtiovarainministeriö tehnyt laskelman. Tässä on mennyt monet vaalit välissä. Tämä julkinen laskelma on salattu kansalaisilta, jotta kansalaiset eivät niin sanotusti äänestäisi väärin. Tämä itse uudistus, sen tarkoitushan ei ollut muuta kuin lopettaa Suomen itsenäisyys. Suomen itsenäisyystä ei ole jäljellä enää muuta kuin kuntien itsehallinto ja eläke ja muut rahastot. Ja näiden rahastojen kimpussa ollaan tällä hetkellä. Eli tästä pääsemme siihen aiheeseen, eli tähän terveydenhuollon kustannustason nousuun, joka on lainsäädännöllisesti tehty jo 2010. Eli tämmöinen laki kuin 426/2010. Laki vakuutussopimuslain muuttamisesta. Niin tähän lakiin annettiin vakuutusyhtiöille, eli nykyään pankkivakuutusyhtiöille, oikeus irtisanoa sairauskuluvakuutukset, jotka eivät enää ole hyvää liiketoimintaa. Ja kuten mulla on vuodesta 2005 käynyt, niin taas osui tuulettimeen. Eli mun 2001 otettu plus sairauskuluvakuutus Aktiasta irtisanottiin viime syksynä tuolla vakuutussopimuslain 17a-pykälän mukaisesti. Kuitenkin takautuvaa lainsäädäntöä Suomessa ei pitäisi olla, ja tämän lain viimeisellä sivulla lukee. Tämä laki tulee voimaan ensimmäisenä päivänä marraskuuta 2010. Tätä lakia sovelletaan vakuutukseen, jota koskeva sopimus on tehty lain voimaantulon jälkeen. Eli siis kuinka monelta Suomessa on irtisanottu sairauskuluvakuutus, jollaista ei enää mistään saa, niin laittomasti tämän lain vastaisesti ne vakuutukset, jotka on otettu ennen ensimmäinen päivä marraskuuta 2010. Ja tästä mä olen kannellut Finanssivalvonnalle. No, tämä on aivan oma tapauksensa. Sähköposti, joka ei näy tässä, joka on mulla ollut 25 vuotta, siitä ei saanut yhteyttä valtionhallinnon kirjaamoon, eli finanssivalvonnan kirjaamoon. Mä joudun ottamaan uuden sähköpostin, joka näkyy täälläkin, joka käyttää Tor-verkkoa, sipuliverkkoa. Sieltä mä sain tämän toi kanteen sisään, että miten on voitu takautuvaa lainsäädäntöä käyttää tämän mun vakuutuksen irtisanomiseen. Plus mun lähisukulaisten vakuutusten irtisanomiseen. Niin siinä kävi niin, että 1,5 viikkoa tämän kanteen lähettämisen jälkeen mulle soitettiin finanssivalvonnasta, että ei me ruveta tätä tutkimaan.
taisi mennä puoli tuntia, 3 varttia puhelimessa, kun mä tinkaamalla sain tingattua heidän lähettämään mulle sähköpostiin vastineen siitä, että asiaa ei oteta tutkittavaksi. Eli ne ei halunnut edes antaa mulle diarinumeroa tälle asialle. Ja tämä on aika iso asia. Tässä on, mulla on lehtiartikkeleita, muun muassa Helsingin talousuutiset, Aktia, tämä on hetkinen, 1.12.23 julkaistu. Aktia irtisanoi 1000 sairasvakuutuksen. Aktia henkivakuutus irtisanoo kaikki sairaskuluvakuutuksensa, koska vakuutusmaksut eivät hinnan korotuksista huolimatta riitä kattamaan maksettavia korvauksia. Eli nämä vakuutukset on semmoisia, niin kuin mullakin, niin sanottua säästövakuutuksia. Mä oon 20 vuotta maksanut vakuutusmaksuja, niin nyt kun jotain joskus voisi tarvita, niin nyt minä en ole enää vakuutusyhtiöille hyvää liiketoimintaa. Ja täällä on suoraa lukuja. Vakuutusyhtiöille on tullut näistä sairaskuluvakuutuksista maksukuluja 568 miljoonaa. Ja vakuutusmaksutuloa on tullut vain 825 miljoonaa. Eli siitä jää 1,5 miljoonaa välistä. Se ei riitä vakuutusyhtiöille. Hallintokulut on ilmeisesti niin kovat. Korvauskulujen määrän kasvu on finanssivalvonnan keräämien tietojen mukaan jatkunut selvänä tänä vuonna. Eli koko ajan nousee. Ja miksi nousee, niin siihen otan ehkä myöhemmin kantaa. Eli korvaukset on noussut kuluvan vuoden ensimmäisellä puoliskolla lähes 40%. Tämä on siis viime vuoden tietoa. Tämä on mielenkiintoista. Finanssialle ry:n johtava asiantuntija Päivi Luna sanoi, että vakuutusyhtiöiden korvaussummaa kasvatti etenkin viime vuonna hoitovelka koronapandemian ajalta. Eli jokainen vetäkö omat johtopäätöksen tästä, mutta siinä ehkä oli joitakin ylilyöntejä. Suomalaiset vähensivät yleisesti lääkärissä käyntejä pandemian liikkumisrajoitussuositusten aikana. Eli ihmiset saatiin tekemään itsekin hoitovelkaa. Ja hoitovelkaa tehtiin tällä pandemiasysteemillä, joka siis on laitettu Suomen perustuslakiin 2010. Perustuslain tarkastamiskomitean mietintö 9/2010 kertoo seuraavaa. Saanko kommentoida tähän väliin? Eli ne ovat tienneet 2010, että tulee tämmöinen pandemia. Joo. Ja siis valta annettiin WHO:lle. Tässä perustuslain tarkastamiskomitean mietinnössä lukee, että poikkeusoloja koskevaa lainsäädäntöä tulee muuttaa niin, että poikkeusolot voidaan sotatilan lisäksi julistaa kansainvälisen elimen ilmoittaman pandemian seurauksena. Siellä ei lue pandemiaa, siellä on sanahässäkkä, melkein 2 riviä, joka tarkoittaa pandemiaa. Eli valta Suomesta on 2011 perustuslakimuutoksessa jo annettu WHO:lle, ja WHO voi ilmoittaa pandemiaa. Eli Suomen perustuslaki on 2011 mukautettu tähän pandemiaan. Ja siitä päästäänkin se siihen samaan. Eli tämä vakuutussopimuslain muutos, jossa vapautettiin vakuutusyhtiöt vastuusta, kun sairastapauksia tulee paljon, on siis laitettu voimaan marraskuussa 2010. Tämä laki 426/2010. Eli tämä on sen verran kovaa juttua, että tämä kyllä todellakin pitäisi tutkia. Nyt on käymässä niin, että tämä on Aktian tapaus, sitten tapaus Lähi-Tapiola. Eli
LähiTapiola irtisanoo kaikki tällaiset vakuutukset ja tarjoaa asiakkaille uutta vakuutussopimusta, mutta muuttuneen ehdoin. Uusissa vakuutusehdoissa kummassakin vakuutusyhtiössä lääkekuluja ei korvata. Ja sitten on tämä Helsingin Sanomien kotimaa terveysosio. Eli syöpäsairauksien hoidossa 10 000 pääsee alkuun. Eli Suomessa on kaikkiaan 1,2–1,3 miljoonaa sairauskuluvakuutusta, joiden kaikkien ehtoja on joko huononnettu tai ne on irtisanottu kokonaan. Jos laskemme tällä varovaisella arviolla 1,3 miljoonaa kertaa 10 000 €, saamme summaksi 13 miljardia, jonka tämä vakuutussopimuslain muutos tulee pitkällä aikavälillä hyödyttämään pankkivakuutuslaitoksia. Ja tämä kaikki raha otetaan kansalaisilta, joilta vakuutusturvaa heikennetään tai viedään, ja valtiolta verotuloina. Miettikääpä tässä tilanteessa, kun jos meidän julkinen terveydenhuoltomme saa 1 000 000 uutta asiakasta näistä, jotka eivät enää pysty käyttämään vakuutustaan, minkä he ovat ottaneet niin kuin minäkin 20 vuotta sitten. No mitä sitten näille... Tuleeko terveydenhuolto romahtamaan, jos sinne tulee 1 000 000 uutta asiakasta? Jokainen voi miettiä. Joo, tuli niin kuin mieleen lisää kysymys tähän, niin kuin, kun sanoit, että tämä vakuutus irtisanottiin ja sitten sä oot ehtinyt sinne 10 vuotta maksaa periaatteessa vakuutusmaksua, joka kyllä irtisanottiin vaan, niin mitä sitten näille rahoille kävi? Mitä niin kuin... Haluaa ja pitää ne. Osa on saanut niin sanotun takaisinmaksusumman. Eli vakuutusyhtiö on maksanut 2 000 €, että he ovat maksaneet tämän vakuutuksen niin sanotusti pois. Mutta minä kaivoin 2 vuotta vanhan vakuutuskirjani, jossa lukee, siis vakuutuksen piti olla voimassa siihen asti, kun meni tätä 65 vuotta. Se on otettu yritystoiminnan suojaksi, koska olen pienyrittäjä. Tämä suoja nyt siis ei enää ole. Niin tässä 2 vuotta vanhassa vakuutuskirjassa lukee maksimi sairauskulujen korvaus vakuutuksen loppuaikana 62 000 €. Eli jos oikein huonosti olisi käynyt, niin sen vakuutusyhtiökin olisi joutunut maksamaan 62 000. Nythän mä laskin sen 1,3 miljoonaa 10 000 €. No, kaikki ei tietenkään niitä tarvitse hoitoja, mutta siis suuruusluokka on kymmeniä miljardeja, mitä tämä hyödyttää pankkivakuutuslaitoksia, tämä 2010 tehty laki. Ja mä sanon, että tämän lain alla on 2 nimeä. Helsingissä 14. päivänä toukokuuta 2010. Presidentti Tarja Halonen ja oikeusministeri Tuija Brax. He ovat kansalaisilta pistäneet melkoisen kädenojennuksen. Kättä kansalaisten taskuun ja rahat pankkivakuutuslaitoksille. Esimerkiksi Ruotsissa 4 suurinta pankkiryhmää, niin sieltä todennäköisesti löytyy nykysysteemille kytkökset Suomenkin puolelle, ovat juuri maksaneet miljardiosingot omistajille. Ja mä väitän, että tällä 2010 tehdyllä lailla on näihin tämän hetken miljardiosinkoihin hyvin suuri vaikutus. Ruotsissa tätä paheksutaan lehdissä, tätä miljardiosinkoja, mutta tätä kytköstä, mikä tulee Suomen lainsäädäntö vuodesta 2010, minun tietääkseni ei ole uskaltanut uutisoida ketään. Ja tämä on semmoinen asia, että se pitää tutkia, koska siellä on se perustuslakimuutos, jolla annettiin Suomen valta WHO:lle. Silloin kun oli Helsingin saarto, sehän perustui tähän 2011 perustuslakiin tehtyyn muutokseen, että poikkeusolot voidaan julistaa. Mutta sitä ei ole ilmoitettu kansalaisille, että meidän lakeja on muljettu
10 vuotta ennen tätä. Lisäksi tähän on todennäköisesti vaikuttanut tähän lainsäädäntöön, jolla pankkivakuutuslaitokset halusivat eroon näistä oma vastuuttomuutta sairauskuluvakuutuksesta, niin kuin minullakin oli, on semmoinen tutkimus kuin terveyskirjasto Duodesi. Se on kaikkien terveydenhuollon ammattilaisten käytössä. Se on semmoinen tutkimus kuin Sika-influenssapandemia 2009-2010 sekä rokotuksia seurannut narkolepsia. Ja tässä tutkimuksessa lukee suorasi lainaus. Narkolepsiaan syyllisenä pidetään yksilöllistä perinnöllistä alttiutta sekä rokotteen sellaista rakennetta, jota ei ole yhdessäkään aiemmassa rokotteessa. Siis tämä uuden tyyppinen rokote stimuloi perinnöllisiä sairauksia, joita muuten suomalaisten geeniperimässä on vähintään 15%. Ja nyt tulee se pommi. Tämän tutkimuksen takasivulla on sellainen nimi kuin H. Nyhonek, joka rokotefirmoilta ja lääkeyhtiöiltä saamiensa miljardi tukien innoittamana ilmeisesti oli se syy, miksi hän suositteli näitä rokotteita täysin turvallisena. Hän on ollut itse mukana tekemässä tutkimusta, jossa todetaan, uuden tyyppin rokotteet vaaralliset. Tämä julkista tietoa, jota olen jakanut tuossa pari vuotta takaisin muun muassa koulujen postilaatikoihin, kun oli puhetta, että teiniä ruvetaan rokottaa. Että jos joku edes lukisi. Eli tämä vyyhti kokonaisuudessaan ajatellen on melkoinen. Kaikki valmistelut siihen, että tietty ryhmä hyötyy tästä pandemiasta, on tehty 2010 useita lakimuutoksia. Ja minä en ole yksin ehtinyt kelaamaan läpi kaikkia lainsäädäntöjä, mikä on jätetty salaiseksi. Mutta tässä on minun mielestäni on riittävät perusteet aloittaa rikosoikeudellinen tutkinta Suomen kansalaisten hengen ja terveyden tahallisesta vaarantamisesta julkisiin tutkimuksiin vedoten. Mutta tässä on takana tämä rahastohomma. Siis nythän oli tiedossa, että sairaukset tulee lisääntymään, niin 2010 tällä lailla pankkivakuutuslaitokset suojattiin. Mutta sitten on toinen homma, jota minäkin vasta nyt olen kehtinyt tutkia pienen aikaa. Eli näille, joiden tämä vanha vakuutus laittomasti irtisanottiin, on tarjottu uutta vakuutusta, joka luki tuossa muuten Helsinki-Sanomien liitteessäkin. Se ei ole enää sairauskuluvakuutus, vaan se on tapaturma ja sairauskuluvakuutus. Ja nythän on niin, että sairauskuluvakuutus toi rahasto tulee tyhjenemään ja se raha kiertää terveysjättien kautta ja menee terveysjättien omistajien taskuihin. Nyt kun tämä uusi vakuutus on tapaturma kautta sairauskuluvakuutus, tässä käy samalla lailla kuin pankki- ja vakuutuslaitoksen fuusiossa. Pankilla on tämän suuruinen rahasto toi lainantavakuutena. Ja vakuutusyhtiöillä on samansuuruinen rahasto vakuutusten vakuutena. Nyt kun pankit ja vakuutuslaitokset yhdisti 2013, niin yksi rahasto riittää kummallekin. Saadaan samalla rahastolla tupla liikevaihto. Ja siis meidän turvamme on huolen siitä. Niin nyt tässä käy samalla lailla. Suomessa on 30 vuotta tapaturmavakuutusrahastoihin kerätty rahaa kymmeniä, satoja miljardeja. Tapaturmien määrä on vähentynyt. Sä saatat saada nuorelle ihmiselle ympärivuorokausin vapaa-ajan tapaturmavakuutuksen 90 € per vuosi. Koska niissä rahastoissa on niin paljon rahaa, että laki ei salli sinne kerätä enempää. Nyt
yhdistämällä, vaatimalla ihmiset vaihtamaan tämä vanha sairauskuluvakuutus huonompaan, yhdistettyyn tapaturma kautta sairauskuluvakuutukseen, saadaan tämä jätti tapaturmavakuutusrahasto yhdistettyä tähän pieneksi menneeseen sairauskuluvakuutusrahastoon. Nyt on käytössä tämmöinen rahasto, joka pystytään tyhjentämään sen takia, että ihmiset tarvitsevat nyt hoitoa ja heillä on nyt vakuutus, joka korvaa hoidon, mutta ei lääkkeitä. Monessa tapauksessa lääkkeet voi olla 1 000 euroa per kuukausi. Ja nyt saadaan tyhjennettyä myöskin tapaturmavakuutusrahasto. Sitä olisi ollut muuten mahdoton tyhjentää. Eli Suomessa on tällä hetkellä menossa aivan selvästi erinäköisten rahastojen, kansaa hyödyttävien kansan ja ihmisten keräämien rahastojen tyhjennys. Mä voin kertoa, että edellisestä rahastotyhjennyksestä mä olen tehnyt rikosilmoituksen kansalaistorilla 21. Eli silloin ensimmäiset 2013 varastettiin pienyrityksiltä lakisääteisen tapaturmavakuutuksen yhteydessä kerätty 1,3–3 miljardin euron tasoitusvastuurahasto. Tämä varkaus toteutettiin lailla 444/2012. Ja toteutus oli sellainen, että pankit ja vakuutuslaitokset fuusioivat 1.1.2013, joka oli se sama hetki, kun tämä laki astui voimaan. Ja se, noin, siellä voi olla 3 miljardia velkaa, joka oli vakuutusyhtiöiden taseissa korvamerkitty yrityskohtaisesti. Ja se oli nimenomaan yli lain salliman perittyä rahaa. Siitä on Iltalehden artikkeli 7.4.2012. Eduskunnassa muhii miljardikaappaus. Yli lain salliman perityt tasoitusvastuurahat aiotaan kaapata. Ja tämä toteutettiin, siis tämä muutos niin, että 3 miljardin velasta tuli 6 miljardia vapaata. Eli pääomaan tuli vakuutusyhtiöille 6 miljardin nousu. Ja sitten vakuutusyhtiöiden ja pankkien fuusio toteutettiin 2012 toi tasearvoilla, joka tarkoittaa, että pankit saivat noin 1/2 tästä taseen noususta. Ja Euroopassa oli muuten yksi maa 2013-14, jonka pankit selvisivät EU-stressitesteistä puhtoja papereja. Se maa oli Suomi. Ja ne selvisivät pienyrittäjältä varastetun omaisuuden turvin. Tästä on siis jätetty kansalaistorilla Token tupessa oleva striimattu rikosilmoitus poliisille. Se otetaan yritykseltä se maksu. Joo. Se on työntekijän palkkaan kohdistuva prosenttiosuuden maksu otetaan yritykseltä. Joo. Tämä 3 miljardia on otettu pieniltä ja keskisuurilta yrityksiltä enemmän kuin suurilta yrityksiltä. Eli tämä tarkoittaa. Tämä on tapaturmavakuutus, lakisääteinen tapaturmavakuutus. Ja tämä perustui siihen, että vakuutusyhtiöt keksi jossain vaiheessa, että jos pienen yrityksen koko henkilökunta loukkaantuu, niin, että ne on koko porukka loppuelänsä päässä rullatuolissa, niin tämän pienen yrityksen maksama vakuutusmaksu ei riitä. Niin ne pieniltä keskisuurilta yrityksiltä otettiin 1,5%, en muista tarkkaa prosenttia, isompaa vakuutusmaksua kuin isolta yrityksiltä. Ja tämä raha kerättiin tuo tasoitusvastuurahastoon. Sinne rahastoon kerättiin jopa 3 miljardia euroa enemmän rahaa kuin laki salli. Ja tämä raha, 1,3–3 miljardia, tuossa luvuta 1,6, mutta kuitenkin oli vakuutusyhtiöiden taseissa yrityskohtaisesti korvamerkittyä velkaa. Siis miinusmerkkinen asia vakuutusyhtiön taseissa. Eduskunta teki lain 2 viikkoa ennen juhannuslomaa 2012,
laki 444/2012. Ja tällä lailla nollattiin tämä velka vakuutusten taseessa. Jos sulla on 3 miljardia velkaa, ja se nollataan niin, että sä saat pitää sen omaisuuden, niin siinä on vipukerroin. Ja vakuutusyhtiöiden taseisiin tuli 6 miljardin hyppäys yhdessä yössä 1.1.2013. Ja tästä rahasummasta osa siirrettiin pankeille niin, että tuli pankkivakuutuslaitokset Suomen niemelle. Ja tässä yhdistämisessä käytettiin vuoden 2012 tasearvoja, joka ei huomioinut tämän lainsäädännön vaikutusta, joka tuli voimaan myöskin 1.1.2013. Niin silloin saatiin sitä rahaa miljarditolkulla siirrettyä pankeille myöskin. Ja siitä lähtien meillä on ollut nämä pankkivakuutuslaitokset. Ja Suomen pankit selvisi EU-stressitesteistä. Ainoana Euroopassa. Ja tässä on syy siihen. Mutta yksikään lehti ei ole kertonut näitä taustoja, mitä mä oon kaivannut. Eli miten se touhuttiin. Tässä sanotaan, että raha menee vakuutusyhtiöille. Mutta siihen vedettiin vipukerroin ja osa rahasta meni pankeille tämän fuusion avulla. Eli nyt on periaatteessa vähän samanlainen rahastosysteemi menossa tuolla tapaturmavakuutusrahasto kautta sairauskuluvakuutusrahasto. Niin tällä, että ihmisille annettiin yhteisvakuutus, sairauskuluvakuutus kautta tapaturmavakuutus, nyt saadaan nämä tapaturmavakuutusrahastot vakuutusyhtiöiden, lääkäritalojen ja niiden omistajien taskuihin. Eli tällä hetkellä Suomessa on menossa rahastojen tyhjennys, johon tätä koronapandemiasysteemiä täysin häikäilemättömästi käytettiin hyväksi. Sellainen henkilö kuin Jaana Kavonius, jota olette kuullut joku teistä, puhuu virkamafiasta. Mm-hmm. Mä olen hänen kanssa täysin samaa mieltä. Joo, kyllä. Kyllä. Tämä toiminta, mitä on siis jo 2013 tehty tällä systeemillä, täyttää järjestäytyneen rikollisuuden tunnusmerkistä.